Arvostettu katsojamme, tervetuloa tämän viikon boksin pariin. Me olemme Muun TV:n militaristinen vapautusrintama, olemme kaapanneet tämän viikon boksilähetyksen. Tässä ovat ensi viikon vaatimuksemme Muun TV:lle. Maanantaina me haluamme hevosen kikkeleitä väärin paikkoihin NSFV:ssä. Sen lisäksi olisi kiva nähdä jotain normikamaa. Tässä ovat maanantain vaatimuksemme. Tiistaina haluamme, että Jarkko ja Raini käsittelevät jatko-osan mainitulle PC-pelille Crysikselle. Jatko-osan nimi on Crysis 2. Ja vaadimme, että Jarkko ja Raini tekevät tämän ohjelman eduskuntatalon portailla kirkan kupolin varjossa Antti Kurhisen hengessä. Siinä on tiistain vaatimuksemme. Keskiviikkona jonot on perkele, jos ei ole kellariohjelmassa Polar Toines-niminen yhtye. Heidän brittipop-tyylinen poljentonsa kenties voi olla ihan kivaa kamaa, tai sitten se voi olla jotain muuta, koska en ole varma, minkälaista musiikkia se on. Siinä on keskiviikon vaatimuksemme. Torstaina on se nyt saatana, jos ei yöruoka mene Sokoksen alakerrassa sijaitsevaan Kasanarko-ravintolaan. Tämä SOK on espanjalaishenkinen ravintola. Voinee olla kiva paikka, jonne kenties Juho voinee saada kenties hyvän vieraan. Tässä on torstain vaatimuksemme. Perjantaihin, kun me jaksamme vielä vaatia jotain, niin me voidaan kenties haluta, että frontlineissa olisi reiviperkeleiden typerien ekstasipäiden joku rave saves, hyvä tekeväisyys tapahtuma. Kenties siellä maratoni tanssitaan estopäissään niin saatanasti. Tämä olisi meidän järjestölle erittäin edunmukaista. Siinä on perjantain vaatimuksemme. Ja koska suuressa näsäviisaudessanne olette menneet laajentamaan ohjelmistoanne lauantaille asti, niin haluamme nähdä pelipoika-ohjelmassa Super Street Fighter 3, Super Street Fighter 4 3D Edition arvostelun 3DSlle. Tämän lisäksi haluamme myös, että Jarkolla on hyvät pakarat. Kyset ei kelpaa. Ja ensi viikon boksi olisi paras olla yhtä hauska kuin tämä. Tai sitten kiki voi näyttää vaan tissit, sekin kelpaa. Tämän lisäksi me vaadimme, että kiki häipyy unistamme. Olemme kyllästyneet tekemään seksiunia kikistä. Erittäin ärsyttävää herätä oman avopuolison vierestä, kun huomatakaan, että ei ole kiki siinä. Kiki pois unista! Koska olemme Suomen johtavin militaristinen vapautusrintama, olemme toki saaneet myös palautetta. Ensimmäinen palaute on kirjailija nimeltä Mikalta. Hän kommentoi, tää on Stalin ohjelmaa, mist pamlaus, ei tätä tehdä ulkomaille, eli slangi kehiin. Tähän on vain yksi vastaus Mikalle. Kuka vitun runkkari sinä olet päättämään meidän puolesta yhtään mitään, haista vittu. Pamlaa slangia himassas. Runkku. Seuraava on nimimerkki Teemulta. Hän toivoo spesiaalia Flowfestareista. Kuten kaikki tietää, Flowfestarit on mulkulle hipstereille, jos soi vaan paska musiikki. Mutta kenties sinne voisi kavereiden kanssa eksyä. Viime vuonnakin oli tarkoitus mennä, mutta kuvaajamme oli, ei muuten ollut Minttu, kuvaajamme oli putkassa sen yön. Minä haluan, että sinne menee Mari. Ja Kiki. Ja Tea. Ja Minttu. Olisi sinne kiva, että Iidakin menisi. Ne olisi sellainen viiden naisen kaunis viisikko, että olisi jotain katsottavaa. Tissi. Hetki. Nimimerkki Olli on tehnyt tällaisen pyynnön, että NSF-t voisivat olla pidempiä.
Olli, äiti soitti meihin yhteyttä ja hän sanoi, että sinun kullisi voisi olla pidempi. Kullisi. Pidempi. Sinun kullisi voisi olla pidempi, Olli. Ollin kulli on lyhyt. Lyhyt. Kulli. Voi miten ihanaa, taas on tullut kaksi samaa pyyntöä, mitä on käsitelty varmaan ekoista bokseista lähtien. Toinen näistä sankareista pyytää PC-ohjelmaa, toinen hip-hop-keskeistä ohjelmaa. Kuinka ollakaan, sellaisia on edelleen suunnitteilla. Meidän mainiossa tiimistämme ei vieläkään löydy ketään PC-ohjelman vetäjää. Turha odottaa, että kukaan meistä syventyy sellaiseen. Jos sinä olet soveltuva, hae meille töihin. Muuntelee.fi kautta rekry. Petterille, joka pyysi hip-hop-ohjelmaa. Joo, kyllä se tulee, kunhan löydetään sopiva tyyppi. Vastaava tuottaja tänne vielä kirjoittanut, että PS hip-hop on paskaa musiikkia ja sen kuuntelijat on runkkareita. Muut ei ole militaristinen vapautusrintama hyväksytyvän mielipiteen. Viikon parhaan palautteen on kirjoittanut varmaan yli 30 herrasmies, jonka Matti. Hän on töissä keskustan vaalipuolueessa. Hän lähestyi meitä meidän yhteyden, ei kun puhelinsoitolla ensin, ja otti puheeksi, että kuka meillä oikein harrastaa ikävästi keskusta-aiheista antimainontaa. Hänen käsityksensä mukaan mainoksessa pitäisi ilmoittaa se taho, joka tällaista mainostaa. Pyysimme Matilta kirjallisesti samaa, saimme sen ja vastasimme hänelle, että haista vittu tee kikkihiiri. Matti verhoili meille uhkauksen ja hän sanoi, että keskustellaan asiantuntijoiden kanssa ja palataan asiaan. Matti, sinä ja sinun niin sanotut asiantuntijat olette kuonaa. Keskusta on kuonaa. Miltä tuntuu, kun olette kuonaa? Miltä tuntuu pettää aina kansaa? Keskusta pettää kansaa. Jos laitat yhteystietoja, lähdetään paskaleffa, automaattisesti voitat kyllä sellaisen kilpailun. Hieno mies olet. Ja hurmaava, että yrität puolustaa jotain tahoa, joka ei sitä ansaitse. Voit liittyä muuteen militaristiseen vapautusrintamaan. Lähettämällä munasi kuvan. Katsojille tiedoksi kyseinen keskusta antimainos on nähtävillä myös YouTube-kanavallamme, jonne ei ole vähän aikaa tullutkaan mitään materiaalia, koska paska tuottajamme ei koe sitä tärkeäksi kanavaksi. Mutta nyt siellä on keskusta mainos. MuuTV.fi kanavalla YouTubessa. Tähän päättyy MuuTV:n militaristikeskeisen puolueen vapautusrintaman aiheinen boksi. Loppuun haluan todeta leikkisästi huhha hillu. Katsojalla on pillu.